Tervetuloa Sipa Jätkäpäivälle. Tehdään tällä kertaa vähän tällainen lyhyempi, simppelimpi video, eli tästä mä meikäläisen E30 taas saatella ajoon täältä ensi kesäksi, tai siis jo täällä meneekin kesä on ihan sama. Joka tapauksessa tähän ajettu toimivana tänne ja ei sen puoleen mä periaatteessa voisin vaan ottaa tämän tästä ajamaan. Mutta tässä oli muutama probleema. Ensinnäkin tuo kytki välillä, kun se lähti liikkeelle, niin se alkoi se nypyttämään. Tämä en tiedä, onko se vahtiperä vähän kulunut tai kytkelyllä sitten jotakin, että varmaan ainakin kytkelyistä pitää vaihtaa. Ja sitten toisekseen tuo perä on kanssa sillä hassusti nykimään välillä, kun silloin kun se luistaa pikkusen sieltä, siis sehän pitääkin luistaa, kun se on limited slip differential, siellä ei mikään spooli tai muuta. Mutta se on myös vähän tuntunut sillä hassulta, eli tää sekin käyttää auki ja katsoo levyt sieltä. Ja sitten tässä on ollut kolmas juttu jo pitkään. Mua on vähän ärsyttänyt, että tuo vitonen on vähän sellainen lyhkäinen kruisailuvaihe, eli varsinkin satasevauhdissa kierroset kuutaa ärsyttävän korkealla sillä. Mä oon halunnut tähän 6-pykäläisen loota jo pitkään, mutta en ole jaksanut toivoa autolta värkkäämään ja vaihtamaan sitä. Mutta nyt jos pitää se kytkin käyttää auki, niin nakataan samalta tuolta tommonen 6-pykäläinen Z siihen paikalleen. Ja pikku helppo keveät huolto siis. Ja varmaan jos mä kerkiän, niin tuo homma pitää, eli tuo ahtoilman jäähdytteen pumppu on just sillä ikävästi eessä tuolla teissä jarrukanava tuonne paikalleen, niin mä haluaisin tuo vielä korjata tuota, mutta mä en tiedä kerkeäkö mä nyt sitä. Ja tuohon pitäisi olla kipseä ja kaikkia muuta, mutta pientä semmoista. Mutta ei sen enempää pölinää, koitetaan herätellä tuo henkiin. Itse asiassa Petri on käyttänyt tämä talven jälkeen lämpimäksi, mutta siitä on jo joku vika aikaa, niin se voi olla taas vähän nihkeästä pistää käynti, varsinkin kun täällä on ollut erittäin viiliä, niin ajetaan tuon nosturille ja ruvetaan katsoa sitä loota ja perää sillä nosturilla sitten. Tähän se sanoo. Loota on nyt eestä pois ja siinäpä näkyy kytkin. Tää on nyt perus SRE 765 asetelma ja E3638 lukilevy siellä toiminut hyvin, mutta tosin se vähän nypyttää. Tähän nyt joka tapauksessa joutuu tämä levy vaihtamaan, koska tuossa uudessa lotossa erilainen tuo boori. Minä toivoisin, että se on vaan tuo levy jotenkin mennyt lasittunut jotakin ja vauhti sen olisi ok, mutta jos ei ole, niin sitten pitää käyttää irti ja hiuas. Mä toivoisin, että ei tarvitse hioa, koska mulla on pieni aikatauluongelma tässä, jos menee rupeaa kytkittää hiomaan sun muuta, niin tää nyt jää tämä auto vielä tällä kertaa tekemättä, mutta jospa se siitä. Tää näkyy, että siinä on tuommoista normikuviota. Tätä tuntuu täysin tasaiselta, tässä ei ole mitään häikkää, eli pitäisikö taittaa hieman paperilla vaan ja kummatkin pinettä sillä selvä. Tämä levy itsessään, niin no joo, on tämä itse asiassa
aika kulunut. Toinen puoli on vähemmän, mutta tämä puoli on oikeastaan aika kulunut. Näkyy muutamassa kohdassa, että se on niin ihan mennyt tuohon loppuun asti. Eikä samalla tämä levy, mikä on kulunut tässä näin, että se nyt korjautuu samalla kun pistetään uusi levy tänne. Joo, eiköhän siinä tuorepinta heitä yhtään enempää, ettei tuu tämän takia epätasaisuuksia siihen. Olipa mutta kokonaan unohtaa, että tähän pitää olla tämä keskityslaakerin spaceri. Eli tarvitaan tuo vanha laakeri pois, niin käytetään perus märkä paperimenetelmään, koska mulla nyt ei ole edelleenkään muista nostaa sitä ulosvetäjää tuohon. Niin. Nyt sitten on kriittinen juttu tämä kytkimen toiminnan kannalta, eli tämä kuinka syvällä tämä painelaakeri täällä on. Varsinkin tuo SR on tosi tarkka siitä, että kaikki nuo geometrian kohdalla, että se on edes suurin piirtein järkevällä tuntumalla. Niin mitataanpa että kuinka syvällä tässä lootassa tuo on. Se näyttäisi olevan 10,6. Eli jos siihen saisi tuo uuden, niin se pitäisi olla ihan ok. Tässä on tuo 300 haarukka ja näistä tämä painelaakeri on tämmönen, että se tässä on 2 asentoa. Mä oon todennut, että aika monesti näihin pitää olla tämä paksumpi asento, vaikka nämä monesti alun perin tälle näille 300 sitä oikealle kytkimillä on tuolla matalemmalla asennolla. Niin kokeilepa tällä. Tää on vähän jotenkin hassut kolot tullut tähän painelaakeriin. Tämä tuntuu tosi hyvältä, niin mä haluan käyttää tätä näin. Tämä mikä tässä autossa oli paikallaan, niin tämä on ihan entinen. Tää on niin nyt ihan entinen on, mutta en mä enää paikalle laittaisi, niin pistetään suosilla tuo noin. Ja tämä uusi lota näyttäisi olevan kans 10,6 tuolla paksummalla, niin kuin mä vähän uumoilin, niin ei muuta kuin pukataan paikalleen se nyt. Seuraavaksi pitäisi sitten tekaista looton takakannika.
Tämä kartanin pätkä nyt ei varsinaisesti ole oikein tuossa, koska se on suoraan pulttiin tuosta kummastakin läppästä läpi, mutta se tekee sitä, tuo on nyt tiukasti tuossa noin, että se ei pääse luistamaan mihinkään. Nyt voidaan tällä katsoa tuo korkokohdalla, eli se on nyt edelleen liian ylhäällä. Pumpataanpa tuosta vähän sitä ylöspäin. Eikö siis liian alhaalla. Vielä. Oiskohan se No se meni ehkä pikkusen liian ylöskin jo. No niin, se eikä kameralla näytä sitä, mutta se on nyt siinä korkokohdalla ja nyt pitäisi tehdä tuohon se kannake tolle lootalle. E30 on näppärä, kun nämä lootan kiinnityspultit liikkuu kiskoilla. Sitten pitäisikin väsätä kuston kepin kannake.
Nyt kun loota on nostettu paikalle ja pultettu sinne, niin sitten olisi kartanihommia seuraavaksi. Tässä autossa kun oli tuo 320Z, sen kanssa on Bolt-Oni tämä 328 manuaalin kardani, mikä on yhdenkäinen yksisarvinen jo nykyään ja maksaa helvetisti, että mä tästä varmaan saa jo enemmän rahaa, mitä tämä koko sappi on maksanut takaisin. Mutta joka tapauksessa tämä on liian pitkä nyt tähän. Mulla oli suunnitelma, että mä teen tämän etupätkän uuden tähän lyhyemmän. Tämmöisellä esimerkiksi, no tämä on ehkä liian lyhyt. Lähinnä sillä, että ajattelin, että jos tähän olisi vaihtanut tämän pään, tuommoisen samanlaisen, mulla on noita päitä, niin tämä olisi saattanut olla sopivan mittainen. Tämä on joku 4/6, tuossa näkyy tuo numero. Mutta tässä tuli semmoinen tenkkapää, että tämä on nyt E3/6, 328 ja 325 on samanlainen tämä takapätkä. Niin tässä näkyy olemaan nämä kaikki nivellet sököinä. Mä en tiedä, saankohan mä kuulumaan. Lähde kolisee tuossa noin. Nämä on väliä. Kummankin päänivel on väljänä, että tätä ei tämmöisen aika hyvin kuulu. Joo. Etteikö sen kuule, kun se kolisee. Nämä on siis ihan selvästi tuntuu, että nämä on väliä. Kumpikin pää ja ne kolisee tuolla. Eli ilmatonta ristikota vaihtaa, niin tätä ei voi käyttää. Mulla nyt ei niitä ristikoita olekaan ja mä en tiedä. Aika kiinteä, että mä en tiedä pystyy. On näitä vissiin jotkut vaihtanut. Helpompi jos löytää tämä takapätkä uusi, mutta nämä E36 isomman perään kardanit on nahkapätkänkin vähän kattelussa aina välillä. Mä voisin totta kai tehdä kans semmoisen. Mutta sit mä hoksasin, että kun tämä on tämä 4/6, tuossa näkyy se numerokin, koska se voi olla tarpeen, niin tämä vaikutti aika soppelin mittaiselta tuonne tämä etupätkä. Ja jos mä pistän tuohon ja sitten mä löysin tämmöisen E30 alkuperäisen takapätkän, koska E30 tämä nivel on oikeasti tällä puolella eikä tällä puolella. Niin tästä kun katsoo, niin tämä saattaisi itse asiassa tämä 4/6 etupätkä ja tämä E30 alkuperäinen takapätkä, niin näillä saattaisi saada ehkä toivoan setin. Tämä ehkä menee aavistuksen turhan sisälle tonne, mutta se ei varmaankaan haittaa, en usko, että haittaa. Niin kokeilapa ihan päällä, jos mä pistän 30 takapätkä ja 4/6 etupätkä, että saisiko tällä Bolt-Oni Cardani E30 tuon 3 kanssa. Tämä kannatin laakerikin on tämä, tai ainakin tämä laakeri on sököinen tässä. Tuli tuo, en näköinen. Mä en tiedä, onko tullut lämpöä tai muuta, tuo pölysuoja mennyt rikki tuosta ja sitten täällä on hiekkaa ja muuta välistä, että tämäkään ei ole ihan priima. Niin. En nyt ole tuolla läjää, mutta hommata uusi laakeri tuohon, mutta mä pistän nyt sen verran paikalle, että kokeillaan, onko tämä mitta oikein, niin kuin mä vähän mallailin. Mutta jos tuo mittaus on ok, niin tämä hommata tuo uusi laakeri, saadaan sillä läjää sitten. Joo, sehän itse asiassa istuu oikeastaan täydellisesti sinne, että niin kuin näkyy, niin se on siellä viimeisen päällä. No eikä viimeisen päällä hyvin, tämä on olisiko 5 milliä liian lyhyt tämä etupätkä, sillä tosiaan nuo pultireat ei saa tuohon keskelle, mutta sillä ei oikeastaan mitään merkitystä toimiavan tuolla, että tuo boorin matka tuossa kartaanissa on niin pitkä, että se ei haittaako se mennäkin pikkusen eteen. Niin se on tommonen, näette tuon numerokin, tuonne 4/6 etupätkä ja kun E30 takapätkä, niin Bolt on mennyt E30 tänne 3DZ ja BZ kanssa sitten. Ja itse asiassa nämä mitat on samat E36, eli tämä sama setti toimii myös E36kin. Laitamme tähän tuo uusi laakeri, sillä sitten tämä kartani onkin valmis laittaa se paikalleen.
Sittenpä se olisi aika ihmetellä tuota perää. Okei, joo, eli perän poskalaikerit on näköjään päässyt tosi väljäksi jostain syystä. Tuossa on joku puoli milliä väljää, jos se näkyy ja kuuluu videolla. Mutta itse Lukon levyt näyttää oikein hyvältä. Näissä ei ole paljon kyllä sanomista. Mä vähän luulen, että se Lukon outo käytös johtuu noista välistä poskilaakereista, eikä itse Lukosta. Ainoastaan tässä yhdessä levyssä on vähän jälkeä ja dogplate on vähän ottanut lämpöä. Mutta käytännössä kaikissa Lukoissa, mitä on ikinä purkanut, on ollut tämmöistä kulumaa. Mä vaihdan vaan tän yhden levyparin uuteen ja pistetään tämä semmoisenaan takaisin läjään. Nyt meni vähän matkaa suoraan, tulee tuosta laikavittis myös suoraan. Vähän, no nyt se menee kyllä niin suoraan. Nyt taas loppuu lähtenyt chatista niin sanotusti. Joo, toisesta pöydästä vaan savut nousi, että dieselin vahva ja todennäköisesti tässä näin. 3. ja 4. välikin tuonne pimeään paikkaan, niin aika semmoisella riskillä. Riskillä rahaa tulee meihin. Joo, siellä on ollut paljon kyllä kuljettajia. Hyvä meininkiä. Tässä on myös. Joo, tässä on tuossa kuljettaja, mutta Perässä näkyy olevan 1,7 ja 1,8 milliä paksut simmit paikalleen. En tuosta mun simmileistä oikein löytänyt ohkaisempia, mitä nuo oli. Ainoastaan 1,5 millinen oli lähin, mikä löytyi. Niin kokeillaan se alkuun tuo 1,7 tilalle. Joo, laakereinen esiäänitys tuntui soppelilta tuolla, mutta backlassi oli liian tiukka. Kävin sitten purkamassa muutaman romuperän ja niistä löysin 1,6 millin simmin. Pistin sen nyt sitten tuohon 1,7 tilalle ja siisin vanhan 1,7 toiselle puolelle 1,8 tilalle. Niin kokeilenpa nyt niin. Joo, laakereiden esiäänitys ja backlash on nyt ok, niin voi nakata tämä takaisin läjään.
Sitten vielä keitastaan uudet kumit vanteille, kun vanhat alkaa olla aika merkissä. Saatan. Okei, pikku vaihekepin päivitys tähän väliin. Eli mulla oli tämmönen, varmaan moni tunnistaa tämä shifterimalli, mitä halvalla saa tavalla monesta paikasta. Tämä on muuten ollut ihan hyvä tässä, mutta nyt tässä 3DZ tuo tämä sivuttaisliike on niin paljon isompi, että se osuu tämän runkoon, niin kun näkyy tuonne noin. Niin se vähän tahtoo kaihertaa kutosella ja vitosella, kun pisti sisään, niin mä en oikein tästä shifteristä sen takia tykännyt, kun enää tässä käytössä. Ja hyvältä se on tuntunut. Mä nyt tilasin kokkeeksi tämmösen Odessa CNC-kepin, mikä tämä on. Nykyään aika muotia käyttää semmoista runkoon tulemaa, tuohon koriin pultattavaa shifteriä. Mutta mä en ehkä käyttää autoa välttämättä semmoista halua, vaan aina vähän pelottaa, että se ääntää sun muuta. Niin mä kokeilin tästä Odessa CNC-mallia, mikä tulee ihan niinku vakiokeppi tuohon noin. En ole ikinä kokeillut tämmöistä, mutta voisin kuvitella, että pelaa hyvin. Ja täällä on hirveän kalliskaa ja oikeastaan yksi harvoja, mitä nykyään saa tämmöisiä short shiftereitä tuohon vakiopaikkaan. Niin kokeilla, miten tällä nuo vaihevälit menisi.
Voi vitsi, kun tuli hyvät vaidevälit. Ne on niinku ihan täydellisen tuntoiset nyt. Lupsahtelee sisään niinku isä äiti nämä vaiheet nyt, että ei ahista tällä vitosella, kutosella eikä tällä pakilla. Tätä on niinku justiinsa hyvä. Tässä toki pieni klappi on, mutta se on varmaan kun mulla on tuo itse keppi tuolla, niin se tehtiin käytetystä osista, mutta siis aivan mitätön. Että vielä nopea moottori ylivaihto tähän, ennen kuin videon lopuksi lähdetään Ykamiltissä pistämään kumit kattoon. Nämä suodattimet ja muut osat, ne on nykyään tullut muuta teema-varaosilta, mikä on sellainen uusi suomalainen varaosakauppa, ja niillä on huoltamot ja mitähän niillä on kaikkia lounge-edustus ja muuta. Mutta joka tapauksessa nämä suodattimet ja muut on tullut sieltä, ja se on oikeasti sellainen varaosakauppa, mitä suosittelen kokeilemaan, mitä se verkkokauppa toimii tosi hyvin, toimitukset nopeita, hinnat on edullisia ja siellä on hyvät valikoimat, pystyy valittamaan minkä merkistä osaa pistää sun muuta. Mä muistan, olikohan nämä Febia vai mitä hän on suodattimet olikaan mulle, mutta joka tapauksessa pystyy valittamaan se kalliin tai halva ratkaisun sieltä. Ja nyt koodilla PASI88 saatte vielä 10% alennuksia jokaista ostoksen mitä teette, niin saadaan näitä meidänkin projektia eteenpäin sitten. Niin suosittelen kokeilemaan sitä teemaa varaosien kauppaa tai huoltoakin, jos siellä lähellä ootte. Ainakin tiedän yhden työntekijän, joka on oikein kova autoharrastaja, pemmarata värkkää sun muuta, niin että se on vähän niin kuin harrastajalta toimintaa siellä. Mutta hetkinen, tämä tosiaan, jos tämä näyttää oulta, niin tässä on S58 imusari tässä meikäläisen E30. Niin siitäkin löytyy video yläkulmasta, jos ette ole nähnyt mä luulen, että aika moni on nähnyt. Mutta sielläpä on suodattimet paikallaan ja mä en saa yhdelläkään tätä pussia auki, niin pistän tämän läjiä ja ajanpa Ylivieskaa kohti vielä tässä. Mulla on tuolla läjä kumeja, niin päästään pistämään kumia kattuun ja heikä tämä video sitten sillä selvä.